No niin. Hyvää iltaa rakkaat katsojat. Täällä pitkästä aikaa J. Kelly Channel. Ja homman nimi on PokerStarsin 2.2 taalan Progressive KO-turnaus turbovauhdilla. Tervetuloa mukaan. Tarkoitus yrittää kuvailla tässä vähän pitemmältikin tätä turnausta, jos mukana pysytään. Mun pitää tehdä semmosia 15 minuutin pätkiä, kun toi YouTube ei aina julkaista pitempiä, ellei ole jotain hässäköitä sinne soveltanut ja tehnyt ja kirjautunut YMS. Ja henkilökohtaisesti ei kiinnosta nähdä vaivaa asia eteen, niin tehdään tää tämmösenä 15 minuutin pätkinä sitten tää turtsi. Otetaan heti hokkasta tähän alkuun. Ai. Ensipurasu on aina se paras. Joo, eli alun perin oli tarkoitus, kuvittelin, että pelaan tänään ton Jonesin, suomalaisen pokeritubettajan kotipeliturnauksen täällä PokerStarsilla. Sitten heti rahaa tänne tilille, kunnes sitten tajusinkin vasta hetken päästä, että no voi vitsi, sehän ollutkin eilen, että mä näin vanhan postauksen tuolla YouTube-feedissä, niin se meni sitten vähän vihkoon, mutta no ajattelin, kun nyt rahat on laitettu tilille, niin pakkohan niitä on sitten pelata pois. Niin pitkän tauon jälkeen vähän pokerihommia. Otettiin nyt ihan teksua tähän, että ajattelin ottaa tämmösen jonkun vähän nopeampi tempoisen turnauksen, niin ei menisi ihan yömyöhään. Huomenna on kuitenkin maanantai ja ihan paljon kaikkea tärkeitä tekemistä, niin ei tarvis aamuyön puolelle valvoa. Tossa vähän aikaa sitten pelasin pikkusen Zoomin omaa ja otin sen verran uppia siitä, että saa itselleni vielä 5 sisäostun tähän $2 turnaukseen, niin tässä on kyllä tarkoitus aika railakkaasti nyt mennä, kun tää on knockout-turnaus, niin sen verran noita MoviePaykon videoita kattonut YouTubesta, että on inspiroitunut siitä, että pikkasen heikommillakin voi näissä KO-turnauksissa mennä, kun siinä on kuitenkin lisävalua siitä, että sä voit sen bountin siitä voittaa, niin pikkasen heikommillakin voidaan mennä. No niin, ja ollaan BB:llä ja sieltä avataan. Mun mielestä näitä pienillä pareillakaan harvemmin 3 petataan, että nämä on tämmösiä maksupuolustuksia vaan. Ja. Mitäpä näillä nyt sitten osaat tehdä? Se sarroiku vielä mukaan. Musta tuntuu, että tähän voi toikaan välttämättä osunut tuohon floppiin. Kyllä se aika isosti kuitenkin nyt lyö. Joo, ehkä nyt ei urheilla enää no, en tiedä. Vähän kuumotteli siinä check-reissu. Sitä mä vähän mietin, mutta en nyt. Oli lusikallinen kakkahousussa, niin en uskalta check-reissata, mutta tämän kädenhän minä todennäköisesti pelaan. Ja voi vitsi kaikki kippana. Otetaan nyt pelkkä maksu. Ajattako jos lyön lisää. Aika. Kyllä mikä pedokkaan näköinen boardi. Lyös heti puoli pottia jo. 8. Vitsi 8 sillä kyllä voi olla. Jatketaan. Pidetään pienenä lyönnit. Maksaa vielä instana. Instana maksaa. Kummin päin tää. Mä tsekkaan, mä yritän induussa tässä bluffais tohella. No ei se bluffa, joo. Mä ajattelin, että toi oli ehkä parempi peli noin päin, että mitä sillä muuten oli itse asiassa? Vitsi, silloin oli se jätkä kiinni, joo.
aika jännä kyllä, että siis itse asiassa mä kyllä tykkäsin tosta mun pelistä, koska kyllähän se nyt niinku itse ajattelin, että lähtökohtaisesti tossa niin kärkinappi kiinni kurkokikkerille, niin kyllähän sun pitäisi lyödä toi riverillä value, jos kaveri tsekkaa siihen alle. Tai kyllä mä nyt ajattelin, että se yleensä niin lyödään value, että mä kyllä tykkäsin tuosta omasta pelistä, mutta Penny oli nyt aika varovaisesti liikenteessä tossa. Mut joo, kisuteltiin vähän siinä. Itse jos olisi nähnyt noin kortit, niin olisi voinut vaikka vähän jo reissata pre-floppikin, mutta se aina jännittää, jos kaveri kippaa, niin sitten kyllä ässät jotenkin. Sillä oli kuitenkin JK. Ja täällä on Kojakilla kaveri lähtenyt urheilemaan. Sitten tuli oikeutettu tulos. Nää on näitä mestareita täällä kurkojatka offsuitilla rahat kesken. No mikäs siinä tietysti jos haluu gambletä, että kyllähän tässä niinku alussa voi yrittää laittaa nappuloita kesken aika aggressiivisesti ja yrittää tuplia ja näin poispäin, että eikä se nyt välttämättä huono tragedia on näihin miniturnauksiin. Joo. Joo, ei ole tosiaan pitkään aikaa tullut pelattua, että ei ole hirveästi ollut inspiraatiota ja kieltämättä ollut vähän kaikkea muutakin tekemistä tässä, mutta tuossa vähän katsellut muutamana päivänä Tero Laurilla videoita, kun kävi Prahassa pelaamassa EPT-turnauksia, niin siitä taas pientä kipinää tuli, että onhan se ihan jännä peli toi pokeri, niin pitää nyt sitten vähän kopasta, josko tästä nyt jotain onnistus vaikka saavuttamaan. Paljon tässä on 50 minuuttia ledrakki, niin ei tää nyt onneksi kovin pitkään kestä. Kovin pitkään kestä, että vaikka huonosti menisi, niin ei me elämästä kuitenkaan kovin montaa tuntia sitten hukkaan lopulta. Jaha, tää on 3v-actioni. Pitäis vähän ehkä yrittää tässä seurata, miten nämä kaverit pelailee, niin vois ruveta ottaa riidejä. Jätkää... Joo, jätkällä. Se löi käreillä koko matkan alle 2 pelaajaa vastaan, eli tää varmaan sitten on niin kuin kohtalaisen aktiivinen tapaus. Koska musta tuntuu, että monet noissakin saattais tsekkailla tota jätkää. No joo, joo, sillä oli tietysti rattaat, no joo. Nythän mä höpötän ihan omia, niin eiks niin?